Mä vihaan tätä. Moi, mä oon Alissa ja Instagramissa tunnettu Alissa Emilia nimikkeellä ehkä enemmänkin. Mä aloitin hankkiin tatuointeja jo heti, kun mä olin 18-vuotias. Siihen aikaan se oli jotenkin tosi pinnalla ja kaikki hankki tatuointeja ja mä tiesin heti, että mä haluan niitä ja paljon. Mä otin mun ensimmäisen tatuoinnin, kun mä olin Espanjan reissulla mun kaverin kanssa ja se oli aika semmonen äkkipikainen päätös. Siitä se oikeastaan lähti ja mulla oli siitä heti, kun tulin takas Suomeen, niin seuraava aika jo varattuna. Ja tää oli mun toinen tatuointi. 19-vuotiaana meikäläinen hankki oman tatuointikoneen, joka on aina hyvä idea. Ja lähdin harjoittelemaan sit omaan ihoon. Ja mä oon vasenkätinen, joten oikeastaan kaikki, jotka näkyy tässä meikäläisen oikeassa kädessä, on mun omaa käsialaa. Vähän Pinterestistä ehkä katoin jotain ideaa, mutta sit aloin vaan lätkimään ja täyttään ihoa niin paljon kuin mahdollista. Samoin jalkoihin, mä voin nää itse asiassa näyttää. Eli täällä on myös kaikki mun itse tekemiä. Täällä on isän syntymäaika ja äidin syntymäaika. Näitä mä oon käynyt vähän siellä sun täällä ottamassa tähän käteen. Et aika moni oli sellainen kotitekijä. Tää esimerkiksi on niinku mun ihan inhokki tatuointi. Mä vihaan tätä. Ja tää oli yksi semmonen ensimmäinen, mitä mä halusin lähteä poistattaan. Et tästä ei oikeastaan tullut sellaista kuin piti. Samoin tässä mulla oli sellaiset kukat, jotka on nyt hienosti haalistunut. Niin niistä tuli ihan erilaiset kuin mitä mä toivoin. Samoin on tämä oikeastaan ja myös tämä. Ainoa mistä mä tykkään on täällä takana. Tää on mun mielestä sellainen söpö ja mä saatan jopa tän pitää. Kaikki muut aika lailla on niinku lähdössä. Ja onneksi en ehtinyt lähteä täyttämään selkää, koska se oli mulla myös aatteissa. Mä ajattelin, että mä oon selän täyteen ja kädet täyteen ja kaulaan asti, mutta onneksi ei päästy sinne asti, että sitten kun meikäläisen aivolohko pääsi vähän kehittyä, niin tajuskin, että ei ne välttämättä olekaan